Hello, hello! Tänään otetaan videolla jälleen kerran esiin YEL-uudistus, nimittäin nyt kun tämä uudistus on päässyt vauhtiin ja yrittäjät on alkanut saada työeläkeyhtiöistä näitä lippulappusia, joissa esitetään työtuloksi jotain muuta kuin se tähän saakka on ollut, niin tämä sisältää aivan uskomattoman sudenkuopan. Siellä on aivan uskomaton pommi odottamassa, jos ei pidä varojaan, ja tällä videolla mä kerron, mikä se pommi on, mitä ei missään tapauksessa pidä mennä tekemään, tätä virhettä. Ja mä sanoisin, että joku, joku voisi puhua tässä jopa viranomaisharhautuksesta. No, mä en ota kantaa, mitä, mikä on viranomaisten motiivi tässä, en lähde arvailemaan sellaista, katson ainoastaan faktoja. Ja tämä kyseinen sudenkuoppa, joka siellä vaanii, niin ainakin se on sen verran epäselvästi ilmaistu, että kaikkea mahdollista sen eteen, että yrittäjä ei siihen astuisi, ei ole tehty. Eli nythän yrittäjän eläkejärjestelmä toimii sillä tavalla, että meillä on tämä pyramidi tässä, ja sen pyramidin yläosassa on eläkkeellä olevat yrittäjät, ja sitten täällä alaosassa on yrittäjät, jotka maksavat yrittäjän eläkemaksua. Ää, eläkekassaan. Ja näillä eläkemaksuilla sitten rahoitetaan eläkkeellä olevien yrittäjien eläkkeet. All No nyt on käynyt sillä tavalla, että tänne pyramidin alaosaan tulee liian vähän rahaa. Eli nykyiset yrittäjät syystä tai toisesta ehkä heitä on liian vähän. Se on yksi vaihtoehto. Tai sitten he ovat niin sanotusti, mitä valtio kutsuu, alivakuuttaneet itsensä. Eli maksavat pienintä mahdollista tai liian pientä eläkemaksua. Yrittää nimittäin saa itse määrätä oman eläkemaksunsa suuruuden. Joka tapauksessa syystä tai toisesta alaosassa on liian vähän rahaa ja näitä yläosassa olevien eläkeläisten eläkkeitä ei onnistuta rahoittamaan kattamaan sieltä alaosasta tulevalla rahalla. Ja tämä vaje on noin 400 miljoonaa, joka otetaan valtion budjetista. Eli huom on kaksi erillistä järjestelmää, valtion budjetti joka tulee veroista, koostuu siis veroista, verotuotosta, ja sitten meillä on erikseen eläkejärjestelmä, joka koostuu eläkemaksuista, joita yrittäjät ja palkansaajat maksavat. Mutta nyt me puhutaan siis yrittäjän eläkkeestä. Eli kun tässä yrittäjäeläkepyramidissa ei rahat riitä maksamaan näiden yläosassa olevien yrittäjien eläkkeitä, niin valtio joutuu omasta budjetistaan ammentamaan, Sinne järjestelmään noin 400 miljoonaa euroa vuodessa. Ja he eivät halua sitä tehdä, eli se 400 miljoonaa täytyy saada tukittua. Joten pyramidin alaosaan täytyy saada lisää rahaa. Ja miten tämä lisäraha nyt sitten otetaan, siihen liittyy tämä lakiuudistus. Ja se lakiuudistus on tehty niin, siinä on kysymys siitä, että nykyisten yrittäjien eläkemaksuja halutaan eh, hilata ylöspäin. Heidän täytyy maksaa enemmän. Ja tästä syystä puhutaan alivakuuttamisesta, eli yrittäjät niin sanotusti alivakuuttavat itseään ja heidän vakuutusmaksunsa täytyy saattaa ikään kuin oikealle tasolle. Ja se oikea taso on se, että saadaan rahoitettua nykyisten eläkeläisten eläkkeet. Okei, no nyt sitten, miten tämä tehdään? Eli tässä astuu kuvaan nyt sitten tämä työtulo. Normaalisti palkansaaja. Hän maksaa omasta palkastaan työeläkemaksua, joka on karkeasti 25 pinnaa. Jälleen se on monimutkainen laskukaava, ei mene siihen, mutta se on noin 25 pinnaa, se siitä. Yrittäjällä halutaan laki sanoo, että yrittäjän täytyy maksaa samassa suhteessa eläkemaksua kuin palkansaaja maksaa, mutta koska yritys, yrittäjä ei välttämättä saa palkkaa, tulonmuodostus on muutenkin vähän monimutkaisempaa, liikevaihto saattaa vaihdella, asiakasvirrat yhtäkkiä hyytyy, toisinaan tulee paljon ja niin poispäin, kaikkea tämmöistä tapahtuu, se on vaikeaa. Sen takia yrittäjille on kehitetty tämmöinen mielikuvitustuote nimeltä, nimeltä työtulo. Ja tämä työtulo on rahasumma, siis päästä keksitty rahasumma, jonka perusteella määräytyy se eläkemaksu. Ja niin näin ollen näitä työtuloja täytyy saada yrittäjiltä hilattua ylöspäin. Se on eläkeyhtiöiden tahto. Ähm, ja se tehdään sillä tavalla, että jokaisen yrittäjän, joka maksaa eläkemaksua eläkeyhtiö, niin heidän tämä työtulonsa tarkastetaan. Ja se tarkastetaan oikealle tasolle. Ja se, miten tämä homma nyt sitten toimii, niin eläkeyhtiöstä yrittäjälle tulee lippulappunen, jossa sanotaan, että okei, me ollaan tehty tämmöinen kokonaisarvio pohjaten sinun liikevaihtoosi, tämän alan mediaanituloihin, työpanokseesi ja liirum laarum dääkä dääkä lilla lalla sitä sun tätä selitystä, josta muodostuu kokonaisarvio. Ja kokonaisarvion perusteella sinun työtulosi on nyt sitten sanotaan vaikka 50 tonnia vuodessa. Ja jos jonkun ä, työtulo on 50 tonnia vuodessa, niin silloin hän maksaa karkeasti ottaen siitä 25 pinnaa yrittäjän eläkemaksua. Eli 50 tonnista 25 pinnaa on 12 500, niin tämä olisi hänen koko vuoden eläkemaksu, jonka hän joutuu eläkeyhtiölle tilittämään. No se on noin tonnin vuodessa suurin piirtein, vähän yli. Ähm, okei, nyt leikitään, että tämä sama yrittäjä, jolle eläkeyhtiö arvioi, tai eläkeyhtiön mielestä hänen työtulonsa, on 50 000 euroa, niin tämä sama yrittäjä on tähän saakka ilmoittanut omaksi työtulokseen minimin, joka on noin 8 000 euroa. Ei tarkasti, mutta se on meille riittävän tarkasti. Se on 8 tonnia, minkä hän on ilmoittanut. Ja eläkeyhtiön mielestä se on oikeasti 50 tonnia. Niin nyt sitten tulee lippulappunen, että okei, sun oikea työtulo on 50 tonnia, mutta laki sanoo, että ne ei saa nostaa, eläkeyhtiö ei saa nostaa kuin 4000 euroa kerrallaan tätä työtuloa kohti sitä ikään kuin oikeaa tasoa, ei alivakuutettua tasoa, vaan todellista tasoa. Eli kun me lähdetään kahdeksasta tonnista liikkeelle, niin eläkeyhtiö saa nostaa sen vain 12 000 euroon, vaikka heidän mielestään se ihan oikea ja lopullinen tavoite on siis 50 000 euroa ö, työtuloa vuodessa. Ja tämä 4000 euron ikään kuin ö, suojaosa, puhutaan sitä vaikka suojaosana, on kolmen vuoden periodi, eli kolmessa vuodessa he saa nostaa sen sinne 12 tonnin sieltä 8 tonnista, ja sitten kun kolme vuotta on mennyt, he tarkastelee tämän uudestaan, ja toteavat, että okei, okay, se on 50 tonnia se ö, tavoitetaso, jonne ollaan menossa, ne saa nostaa sen jälleen 4000 euroa, eli 16 000 euroon. Ja sitten kun se kolmevuotisperiodi on jälleen kulunut loppuun, eli tästä hetkestä kuuden vuoden kuluttua, siitä eteenpäin he saa tehdä sitten mitä tahansa. Eli siitä 16 tonnista, kuuden vuoden kuluttua siis, se nousee suoraan sinne 50 000, mikäli ää, nämä kaikki parametrit on pysynyt muuttumattomina. Ja nyt sitten kun, ja nyt tullaan siihen tärkeään asiaan, nyt täytyy kuunnelkaa tämä tarkasti. Eli tämä on se peruspremissi, josta lähdetään liikkeelle. Tähän liittyy nyt sitten sellainen asia, että jos yrittäjä on ensimmäinen ensimmäistä vuonna 2023, eli tämän vuoden puolella itse ilmoittanut työtulokseen jotakin, jonkin muutoksen. Joko aloittanut uutena yrittäjänä, eli ei ole ollut työtuloa ollenkaan, on vaan ilmoittanut, että okei, mun työtulo on tämä, tai muuttanut vanhaa työtuloaan ensimmäinen ensimmäistä 23 eteenpäin tai sen jälkeen. Silloin tämä 4000 euron suojaosa ei enää kosketa, se, se, ei ole voimassa. Toisin sanoen, jos olet tehnyt jotain muutoksia ensimmäinen ensimmäistä 23 jälkeen, ja olisi tämä tilanne, että sulla on ollut vaikka, sanotaan, että sä oot nostanut sen 800 tonnista vaikka 14 tonniin, leikitään nyt näin, ja eläkeyhtiön mielestä se on 50 tonnia se sun työtulo, niin se voidaan nostaa suoraan sinne 50 tonniin. 4000 euron suojaosa ei koske sinua, jos olet tehnyt muutoksen työtulosi ensimmäinen ensimmäistä 23 jälkeen. No nyt sitten mä otan suoraan tästä näin, tämä ei ole minun, vaan, vaan tota, tämä on työeläkeyhtiöstä varmasta tullut lippulappunen yhdelle yrittäjälle. Ja tota, me katsotaan, mitä tässä sanotaan. Mä suttaan täältä, koska mä en halua, että tässä on mitään yksilöityä tähän kyseiseen yrittäjään, niin mä näytän, mä oon sutannut täältä nämä hänelle esitetyt työtulot, koska ne ei olennaisia. Ja me kiinnitetään huomiota siihen, mitä tässä sanotaan. Eli hänelle esitetään nyt jotakin työtuloa eläkeyhtiöstä, ja sanot, annetaan kolme eri vaihtoehtoa tälle Yrittäjälle. Vaihtoehto 1. Jos hyväksyt uuden työtulon, ei asia vaadi sinulta toimenpiteitä. Vahvistamme sinulle uuden työtulon ehdotuksemme mukaisesti. Ee, eli tämä tarkoittaa sitä, että jos he on ehdottanut vaikka, että tämän kyseisen yrittäjän työtulo olisi 35 tonnia, niin silloin se vahvistetaan se 35 000 euron työtulo, mutta he saavat korottaa sitä vain sen 4 000 euroa ensimmäisen kolmen vuoden aikana koska tätä yrittäjää koskee tämä suojaosa. No sitten toinen vaihtoehto tällä yrittäjällä on se, että hän ei hyväksy tätä eläkeyhtiön antamaa esitystä, vaan riitauttaa sen sanottu, että, okay, että hänelle sanottiin vaikka, että 35 tonnia, niin tämä yrittäjä sanoisikin, että ei, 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 että mun oikea työtulo on 16 tonnia. Leikitään nyt näin. Niin siinä tapauksessa hän joutuisi perustelemaan erittäin hyvin, miksi se poikkeaa niin paljon tästä työeläkeyhtiön esittämästä työtulosta. No sitten hän, hän, perustelee sen sinne ja lopputulos on mikä on, sitä en tiedä. No sitten on vielä kolmas vaihtoehto. Ja tässä kolmas vaihtoehdossa eläkeyhtiö samalla kun se antaa sulle tämän oman näkemyksensä työtulosta, se antaa vaihteluvälin. Ja leikitään nyt, että tämä olisi vaikka sitten 35 tonnia tämä työeläkeyhtiön esittämä heidän mielestään realistinen työtulo. Ja sitten antaa vaihteluväliksi 25 ja 45 tonnia. Ja tämä vaihteluväli tarkoittaa sitä, että jos sä haluat tehdä tähän 35 tonnin muutoksen, niin kuin kohdassa kaksi jo pystyt sen tekemään, mutta tämä muutos, jonka teet, joka poikkeamaa siitä 35 000 eurosta, on tämän annetun vaihteluvälin sisällä. Niin se tarkoittaa silloin sitä, että sun ei tarvitse perustella niin hyvin sitä muutosta, kuin siinä tapauksessa, että esittämäsi muutos menee tämän vaihteluvälin ulkopuolelle. All right. Ja nyt jos luetaan, katsotaan mitä tässä sanotaan. Voit myös antaa suostumuksesi työtulosuosituksen vaihteluvälin mukaiseen työtuloon, jolloin työtulosi korotus voi ylittää 4000 euron enimmäisrajan. Eli huomatkaa nyt, mitä tässä on tapahtumassa. Jos sinä menet tekemään minkä tahansa muutoksen, esittämään siis itse minkä tahansa muutoksen siihen työtuloon, jonka eläkeyhtiö sinulle ehdottaa, vaikka 35 tonnia, niin se tulkitaan niin, että sinä olet vapaaehtoisesti muuttanut omaa työtuloasi ensimmäinen ensimmäistä 23 jälkeen, mikä tarkoittaa sitä, että menettää sen 4000 euron suojaosan. Käytännössä siis on näin. Eli jos Leikitään, että sulla on se minimi 8 tonnia ja risat tällä hetkellä. Sitten eläkeyhtiö sanoo, että ei, sun oikea työtulo on 35 tonnia, mutta koska he voivat korottaa sitä vain 4000 eurolla, niin se nousee noin 12 tonnin tällä ensimmäisellä kierroksella. No sit sä katot sitä, sä oot sitä mieltä, että okei, että tuo 35 tonnia, mitä ne esittää, että ei se, ei se ole niin paljon, että sanotaan, että se on 30 tonnia se osuu tuon vaihteluvälin sisään, se 30 tonnia. Sä ilmoitat eläkeyhtiön, että, että ei, ei, se ei ole toi 35 tonnia, se on 30 tonnia se mun työtulo. Niin eläkeyhtiössä katsotaan, että jaha, okei, selvä juttu, sä ilmoitit itse 30 tonnia ja menetit samalla suojaosan, joten sovitaan, 30 tonnia nostetaan se suoraan sinne. Eli jos sä teet minkä tahansa muutoksen itse vapaaehtoisesti siihen työtuloon, jota eläkeyhtiö esittää, menetät aina sen suojaosan 4000 euroa. Jos on sitä mieltä, leikitään nyt, että tämä eläkeyhtiö antaisi sulle vaikka sanotaan työtuloksi miljoonan, no ei niin paljon voi olla, sanotaan, että se antaisi sulle 200 tonnia työtuloksi, olisi aivan pöydistyttävän perseellään kaikki laskelmat siellä. Ja nyt sun oikea, sinä olet tähän saakka ilmoittanut työtuloksesi 8000, sitten sieltä tulee, että se onkin 200 tonnia, ja sä oot sitä miettä, että se on täysin väärin laskettu, niin sähän et voi itse ilmoittaa työtuloksi yhtään mitään. Sä et voi sanoa, että ei, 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 se ei ole 200 tonnia, se on, se on tota 31 tonnia, koska jos sä sen menet tekemään, niin se nousee suoraan sitten sinne. Sä menetät suojaosan. Eli sä et voi esittää itse mitään omaksi työtuloksesi, eikä kannata, vaan siinä tapauksessa, jos sä haluat tehdä jonkin muutoksen siihen 200 000, 000 euroon, jota eläkeyhtiö esittää, se miten siinä tilanteessa toimitaan niin, että sä ilmoitat eläkeyhtiön, että hyväksy 4000 euron korotuksen, jonka minulle esitätte, eli se nousee sieltä 12 tonniin, niin silloin se todellinen työtulo ensimmäisen kolmen vuoden ajaksi, ja sitten sä kirjoitat siihen lippulappuun, että mutta haluan, että te tarkastelette näitä perusteita, joiden nojalla määräsitte sen olemaan 200 000, 200 000 oikeasti, haluan, että äh, tarkastelette näitä perusteita uudelleen. Tällä tavalla sä et esitä itse työtuloksi yhtään mitään, vaan kiinnität huomioon ainoastaan niihin perusteluihin, joiden nojalla tämä 200 tonnia on määräytynyt. Ja, ja nyt te, mä en tiedä, toivottavasti tajusitte, mitä mä tässä tarkoitan, Eli siis tässä tässä on kierrolla tavalla ohjataan, yrittäjä houkutellaan heitä tämän vaihteluvälin sisällä. Heille annetaan vaihteluväli, ja se vaihteluväli, siis, että se, mitä he ehdottaa työtuloksi, niin tietenkin vaihteluväli on alintaso on pienempi kuin se, mitä he ehdottaa. Ja kun sun ei tämän vaihteluvälin sisällä operoidessa, operoidessasi tarvitse juurikaan perustella sitä, miksi työtulo olisi alempi kuin mitä työeläkeyhtiö esittää, niin sillä houkutellaan ihmisiä siihen, että he antavat jonkin summan vapaaehtoisesti työeläkeyhtiölle. Ja kun sen menet tekemään, menetät 4000 euron suojaosan välittömästi sillä hetkellä.